itse haastaisin maahanmuuttajia. Siis vähän niin kuin sillä tavalla, että maa samaan tavalla, että kun tullaan tänne, yritetään edes oppia tapoja, yritetään oppia kieltä ja näin, että mutta samalla se, että mä pidän sen tällä hetkellä suurena ongelmana, että me otamme luku- ja kirjoitustaidottomia ihmisiä tänne, ymmärrän, että heidän hätä on suuri, mutta tämä hetkellinen pelastus ei ole se oikea tie. Se riemu on hetkellinen, mutta sitten mä oon ollut maahanmuuttajien kanssa ihan työnkin takia sekä vastaanottokeskuksessa että nyt ihan tulkkina ja kääntäjänä. Että oon nähnyt, että se riemu on hetkellinen, sen jälkeen valitettavasti alkaa se alamäki, että masennus syrjäytyvät vain sitä, että kun ei opi kieltä, sit ei voi kotiutua kunnolla, se integrointi jää kesken ja että pysyy opiskelumahdollisuuksien ja työmahdollisuuksien ulkopuolella, se on todella huono. Ja se sitten taas ruokki sitä, että kun itse voi huonosti, sitten noita asenteita vielä puolin ja toisin syntyy, että sekä valtaväestö että maahanmuuttajat itse, että kumpikin olemme syyllisiä tähän.